Venäjän sisäministeriön Moskovan alueen julkisen komitean jäsen Juri Sharkovich lausui, että hänellä oli joku tällainen esiintyminen. Hänen mielestään valtion pitäisi kieltää pornografian ja seksin myymisen propaganda, koska juuri näitä aloja käytetään väylänä terrorismin houkuttelemiseen. Joo. En tiedä, että Venäjän pitäisi lopettaa muslimikaupunkien pommittaminen, niin se voisi niinku edesauttaa asiaa vähän enemmän kuin pornografia. Tai kaikkien, minkä kaupunkien siis pommittaminen niinku ylipäänsä. Terrorismin näkökulmasta, niin Joo. Syyrian pommittaminen ei kauheasti auttanut asiaa, sanotaan. Tämä on niinku aika jännittävä niinku näkökulma-asia, että niinku porno ja terrorismi jotenkin olisivat niinku gateway Täytyyhän sitä drug. jotain sanoa. Tämä on Venäjä-podi.